We're gonna hide some Viagra in a box. We put the box away and then we go search in the places so you can take some pictures. Laittaa muutamia päälle. Mä oon nyt unohdin missä se. Päällä saa mut tuoda. Vastuunalainen johtaja Pasi Virta Pfizerilta, kuinka suuri ongelma Viagran harmaa tuonti on? No, lääkeväärennökset yleensäkin on kasvava ongelma Suomessa. Vuonna 2009 tehtiin kyselytutkimus ja sen perusteella noin reilu 10% suomalaisista tilaa lääkkeitä tai hankkii lääkkeitä muualta kuin laittomista kanavista. Ja rahamääränä se tarkoittaa noin tuommoista reilua 40 miljoonaa euroa vuosittain. Kuinka suuri osa Suomessa nautetuista Viagroista on harmaa tuonti? Sitä on vaikea sanoa, mutta se määrä on varmasti merkittävä. Rahamääräisesti osaatko arvioida? Varmaan miljoonia euroja. Oletteko suunnitelleet tällaisen lääkekuoran hankkimista omaan käyttöön? No ei ole vielä tehty päätöksiä, mutta varmaan asiaa mietitään. Miltä koiran toiminta näyttää teidän näkökulmasta? No sehän on erittäin hyvä, että on koira koulutettu tällaiseen tehtävään ja mitä paremmin näitä lähetyksiä tuolta Tullin virrasta löydetään, niin sen parempi. Kouluttaja arveli koiran kouluttamisen hinnaksi 8 000-10 000 euroa. Mitä ajattelet tuosta summasta? No koiran kouluttaminen on vaativa tehtävä ja varmasti se tuon verran maksaa. Kannattaisiko se? No kyllä se varmasti kannattaisi. Tulli ylitarkastaja Seppo Jokelainen, kuinka päivittäistä Viagran löytyminen lähetyksistä on? Kyllä lähinnä ihan joka päivä löytyy useita lähetyksiä. Miten nämä lähetykset löydetään tuolta tulevan postin joukosta? No pääasiassa riskianalyysin avulla sekä tällä läpivalaisulaitteella, joka on meille ihan ehdottoman tärkeä työkalu täällä. Oletko ehtinyt tutkia, mitä koira tuo lisää tähän prosessiin? Kyllä se tietysti tuo lisäarvoa ja koiran hajuaistihan on niin hyvä. How long this dog can search at one time? That depends on many situations. The temperature, the healthness for the dog. So here it's very warm. You see that he is breathing out his mouth and his tongue is hanging out. Then he's not going to search. Minutes. 15 minutes, 20 minutes at least. In this area, 15 minutes at least. So how long typical working day for a dog can be? So depends, 4 or 5 times around on a day. So No. We are a company, a private company, who work and trains with the tracking dogs, search dogs. And the Dutch customers have, I think, about 36 or 40 narcotic dogs and 6 tobacco dogs. So narcotic, does it mean pills like Viagra or? No. This is the only dog he is ready for a Viagra. How long it take to train this kind of dog? I have to do a lot of jobs. When I working every day with him, then I think about a month, then it's good. When the dog know how to search and know how to reach to its targets and focus, then it's not a problem. Then you have in 3 or 4 weeks a new odor on the dog. That's no problem. What's the cost of dog? If we like to have one here in Finland, of 8,000 to 10,000 euro. Yeah. Okay. So about how difficult the work was. The bigger is the reward. Okay. He searches Viagra, but is there any other types or medical pills? Yes, Viagra, but it's the working basic supplement in the Viagra. So when there is another potential pill with the same basic in it, then he can find. But he is the only European dog who is finding Viagra. Yeah. It's the yeah!